Ja nyt alkaa lähtöolla aika. Valmistaja näin startataan matkaan. Toni Hakala saa loistavan lähdön, samoin Janne Lehtinen. Kumpi kaartaa ensimmäiseen kurviin. Siellä on pikkusen rinnakkain, ollaan nyt menossa ja taitaa ottaa kyynärpäät toisensa kiinni, mutta Toni Hakala taitaa sen kuitata itselleen. Näin lähdetään venyttämään jonoa tuonne takasuoralle päin. Luultavasti menee näin, että Toni Hakala siellä johtaa, kakkosena Janne Lehtinen, mutta aivan varma tieto siitä saadaan, kun miehet ensimmäisen kerran tämän maaliviivan ylittävät. Joku menee todella kovaa kärjessä joka tapauksessa, koska Las Palmasin mennessä noin 10 metrin rako on syntynyt ensimmäisen ja toisen välillä. Toisen ja kolmannen välillä ei juurikaan 5 metriä korkeintaan, samoin kolmannesta neljänteen. Tasaisin välimatkoin tullaan ihan tappituntumalla, ei ajeta. Nyt jo tullaan Las Palmasin, taitetaan siihen vasempaan, siinä on vaarallinen paikka, ottakaa pojat varovasti. Ykkönen vetää pientä keulaa ja kakkonen, kolmonen, nelonen siinä ihan sitten peräkkäin muutaman pyörän mitan etäisyydellä toisistaan. Sen jälkeen onkin jo pitempi matka, jo 10 metriä viitoseen, kuka sieltä tulee. Kohta se selviää, nyt taitetaan kärki tuonne Neulan silmään ja lähtee pää suoraan tulemaan ja ilmeisesti monitori alkaa tässä kohta laulamaan omaa tietoaan. Toni Hakala oli ykkönen, Hannu Vuorinen oli kakkonen, Jari Siponen kolmonen, Antti Joensuu neljästi, Lasse Kärki, Mikko Sorri, Tuomas Eronen, Lauri Lindgren, Jukka Relander, Jani Torniainen, Janne Lehtinen, Jarno Brittinen, Veli-Hekki Luoto, Toni Kantonen, Marko Rinkinen, Tero Tourunen, Jarmo Saari, Joni Leino, Niko Sundel, Kalle Mäntysaari ja Juha Saarni.